syön, että Sitynäinen viidakossa. Hyttyssuihkeet mukana. Nyt ei oo korkkarit jalassa, älä viitti. No onhan melkein. Ei oo. Nahka. Kamelin nahkapuvut. Niin. Mä ei ottikaan vielä yhtään hyttyset. Ai se niin pahalle. Puoli jalka. Tää on kyllä uskomatonta. Niin. Tää on Do Not Feed Monkeys. Niin. Varmaan rahastaa sillä, että kun syöttää, niin lista on niin. Tää on aika hot. Nyt on puhdas ilma. Oh, ihan erilainen kuin Kouvolassa. Tuoksuu semmonen viidakon kasvillisuus. Aika lyhyesti ja ytimessä. Kyllä, kyllä. Jaa, mitäköhän polkua? Ja liian.